Hello everyone and welcome to lesson number 5. In this lesson, we're going to learn how to talk about your age. So let's start. Listen and repeat after me. Minä olen 24 vuotta vanha. I'm 24 years old. And here's the reminder of the numbers we learned in the previous lesson. So for example, in the first sentence I said, olen 24 vuotta vanha. Kuinka vanha sinä olet? How old are you? Olen syntynyt vuonna 1996. I'm born in the year 1996. Remember that 1906 is combined of 1996. 1996. Minä vuonna sinä olet syntynyt? What year were you born in? Now let's put everything we have learned into a conversation. Just listen. Kuinka vanha sinä olet, Ali? Minä olen 24 vuotta vanha. Minä vuonna sinä olet syntynyt? Olen syntynyt vuonna 1996. Entäs sinä? Kuinka vanha sinä olet? Minä täytän tänä vuonna 26. Olen syntynyt vuonna 1995. Now it's your turn. Pause the video and try to answer the questions in Finnish. Kuinka vanha sinä olet? Olen 24-vuotias. Minä vuonna sinä olet syntynyt? Olen syntynyt vuonna 1996. Kiitos! See you in the next lesson!